Tervetuloa Uustudion pariin. TPS ilmoitti tänään uusista pelaajahankinnoista. Vieressä Ilkka Palomäki. Lähdetään maalivahdeista. Millaisia ajatuksia tämä herätti sinussa? Niin, Teemu Lassila, Kristian Järvinen. Ensinnäkin siinä kaksi TPS-taustasta pelaajaa. Ja vahvasti nyt muutenkin näissä hankinnoissa näkyy semmoinen painotus suomalaisuuteen ja jopa turkulaisuuteen. Eli tietyllä tavalla Kai Suikasta on nyt varmasti enemmän kuunneltu näissä pelaajahankinnoissa kuin ennen viime kautta. Ja kyllähän tämä, jos Lassila pääsee lähellekään parasta tasoaan, niin hän on yksi liikan parhaista maalivahdeista lähtökohtaisesti ensi kaudelle. Se on tietysti pieni kysymysmerkki, että ensimmäisen kerran pitkään pitkään aikaan Urpo Ylönen ei ole nimetty maalivahtivalmentaja TPS, vaan siihen pestiin siirtyy Fredrik Norrena, mutta, mutta tota, Norrena on varmasti imennyt Ylöseltä oppia imeestä edelleen. Ja tämäkin on tietyllä tavalla kehittymisprosessi, mutta kyllä nämä niin kuin maalivahtiosasto on tps tai pitäisi olla erittäin hyvin kunnossa ensi kaudella. Puolustukseen tulee Petteri Nummeliin. Millainen tämä kotinpaluu tulee olemaan? Niin, siis Nummelinhan on ehdottomasti hypetetyin nimiä, koska tähän Nummelin ja Tepsin suhteeseen tässä, tähän, tässä ihan lähimenneisyydessäkin liittyy aika paljon, niin Nummelin on iso nimi ja huipputasollaan ollessaan, terveenä ollessaan, edelleen liikan parhaita kiekollisia puolustajia tai voi ihan suoraan sanottuna paras. Mutta se ehkä se ongelma tulee siinä, että hänellä on joku neljä viime kautta mennyt sillä tavalla, että hyvä jos on puolet ottelusta pystynyt pelaamaan. Ja silloin joukkue se on vähän ongelmallista rakentaa nummelin niin varaan sitä puolustuspalettia, koska ei ikinä voi tietää, että koska nummelin on kunnossa ja koska ei. Ja sitten just tulee tähän, mitä Luukkokin teki pudotuspeleissä. Välillä ei vaan pystynyt luottaa tiukassa paikassa nummelin niin niin paljon, että häntä piti peluttaa hyökkäinä. Kiistata ylivoimalla todella kovan luokan pyssy ja auttaa siinä varmasti, vaikka olisi puolikuntoinen, mutta just tämä puolikuntosuus ja tavallaan kyvyttömyys pysyä terveenä vanhoilla päivillä, niin se on suuri kysymysmerkki. Itse pitäisin lähtökohtaisesti Simon Chispersia Ilveksestä tullutta puolustajaa parempana hankintana TPSlle, koska hänkin on liikaan tällä hetkellä kovan profiilin puolustaja. Ilveksessä todella hyvä kausi ja monella tapaa tämmöinen Lee Sweatin kaltainen projekti Kai Suikkaselle, mistä on mistä on tuota hyvää näyttöä menneisyydestä. Sitten tietysti kun puolustuksesta löytyy Steven Seigo, Markus Seikola, jonka viime kausi meni tai tämä kausi meni täysin pilalle, ja nuorten maailmanmestari Mikko Lehtonen potentiaalia. Siellä on Niko Karhu, velimatti Vittasmäki, TPS-pelaajat jatkosopimuksen tehneitä. He on myös tämmöisiä suikkasen näköisiä pelaajia, vaikka tämän katastrofikauden varsinkin Vittasmäki veti kyllä ihan vihkoon, mutta kehityskelpoisia edelleen. Tänään tuli myös hyökkäykseen mielenkiintoisia nimiä. Lauri Tukonen, Ilkka Pikkarainen. Mitä mieltä näistä herroista? No Tukonen oikeastaan ihan samat sanat kuin Petteri Nummeli, niin sillä erotuksella, että ei, se maksimitaso ei tietenkään ihan samalla tasolla ole, mutta Tukosellakin on suuria vaikeuksia ollut pysyä terveenä ja siinä mielessä mielenkiintoista, että tuommoisen viime kauden jälkeen ikään kuin kulmapalaset sekä puolustuksesta että hyökkäyksestä on tällaisia kysymysmerkkejä, mutta jos Tukonen pysyy ehjänä ja silloin kun pysyy, hänellä on myös ollut tämmöinen kyky, että hän on pystynyt tulemaan sairastuvalta yleensä aika valmiina, joka on aika harvinaista pelaajille. Toki siitä Tukosella aika olla kokemusta, mutta siinä mielessä hyvä hankita Ilkka Pikkarainen, tuttu pelaaja Suikkaselle jo pelikanssista. Ja kun puhuin Chispersistä projektina, niin Pikkarainen vasta onkin tällainen projekti, eli ne tavallaan Suikkani joutuu koko ajan vähän nuorella tanssimaan hänen kanssaan. Mutta yleensä Suikkani on tällaisten pelaajien kanssa ollut hyvä ja saa tämmöistä pelaajista lähes poikkeuksellisen parhaa irti. Ja toi hyökkäys ylipäätään, niin sehän on aika kädetyn tällä hetkellä TPSlle. Mutta se on tietyllä tavalla jopa niin etu tuossa hommassa. Hän osaa valmentaa tämmöisiä pelaajia paremmin. Loppu vielä yksi kysymys. Miltä tällä hetkellä sinun mielestäsi tuo TPSn joukkueen rakennus ensi kautta ajatellen näyttää? No niin kuin sanoin, niin aika kädetön joukkue, jolta ei missään nimessä mestaruuskaliberin joukkue, mikä nyt tietysti olisikin aivan täyttä tota, utopiaa mennä puhumaan kanssa semmoisesta tuon viime kauden jälkeen. Mutta sanoisin, että täl, tällä hetkellä näyttää, että se on paljon enemmän Kai Suikkasen näköinen joukkue. Semmoinen joukkue, jota Suikkainen pystyy valmentamaan paremmin. Siellä ei ole tämmöisiä Dan Sextonita, Francis Pareita. Okei, okay, he johti pistepörssiä siinä vaiheessa, kun heidät myytiin, mutta mutta tavallaan tota, se suikkanen menetti heidän takiaan tietyllä tavalla otetta muuhun joukkueeseen, koska nämä kaksi sai niin paljon vapauksia ja käytti niitä ikään kuin väärin. Niin suikkaselle, suikkasen filosofiaan sopii tämmöiset kädettömät duunarit huomattavasti paremmin. Ja sen takia lähtökohta kauteen tällä hetkellä on Tepsille parempi tota, pudotuspeli taisteluun varmasti niin kuin näillä näkymin. TPS menee vahvasti. Kiitos paljon Ilkka ja uusi studio seuraa jatkossakin liigan pelaajamarkkinoita tiiviisti, joten pysykääpä kuulolla.